Hyvää alkuiltaa. Valtio on myynyt Suomen Säästöpankin 4 pankkiryhmittymälle, Kansallispankille, Yhdyspankille, Postipankille ja osuuspankeille. Kauppahinta on 5,6 miljardia markkaa. Suomen Säästöpankki lopetetaan vähitellen ja sen epävarmat omaisuuserät siirretään roskapankkiin. Hallituksen mielestä ratkaisu oli edullisin tarjolla olleista vaihtoehdoista. Suomen Säästöpankin itsenäinen taival päättyy. Pitkään valmisteltu ja punnittu ratkaisu syntyi aamuyön ja aamun tunteina. Valtion vakuusrahaston esityksestä hallitus valitsi pilkkomisen tien. Pankin konttorit jaetaan ostajapankkien kesken. Pääministeri Aho ja valtiovarainministeri Viinanen kävivät pankin hallintoneuvoston kokouksessa selostamassa päätöksen sisältöä. Hallintoneuvosto teki yhtiöjärjestyksen edellyttämät muodolliset päätökset. Hallituksella oli 4 vaihtoehtoa, joista valittu ratkaisu oli veronmaksajille edullisin. Kun kävimme eilen illalla ja viime yönä eri ratkaisuvaihtoehtoja lävitse, kävi ilmi, että Suomen Säästöpankin itsensä toivoma vaihtoehto, eli pankin säilyttäminen itsenäisenä, oli selvästi huonompi kuin pankin liiketoiminnan myynti 4 muulle pankkiryhmälle. Aikaisemmin aikaan saadut ongelmat ovat maksaneet veronmaksajille nyt riittävästi. Uskon, että tällä järjestelyllä, kun se myöskin saneeraa pankkijärjestelmästä ylikapasiteettia tietyllä aikavälillä, on tervehdyttävä vaikutus suomalaiseen pankkijärjestelmään ja myöskin talouselämään. Valtion rahaa Suomen Säästöpankkiin jouduttiin sen lyhyenä toiminta-aikana antamaan 14,6 miljardia markkaa. Valtio saa kauppahintana takaisin 5,6 miljardia markkaa ja ehkä vielä jotakin, jos perustettavasta roskapankista kertyy tuottoa. Roskapankkiin siirretään pankin ongelmaluotot ja kiinteistöt arvoltaan jopa yli 30 miljardia markkaa. Asiakkaiden asema ei järjestelyssä vaarannu. Henkilöstön työsuhteetkin säilyvät toistaiseksi. Ajan mittaan uudet isännät tarvitsevat nykyistä vähemmän työvoimaa, kun pankkirakennetta järkeistetään. YT-menettely alkaa pankissa heti maanantaina. Kaikkiaan siirtymäkausi kestää useita kuukausia. Ostajat ovat jopa päättäneet keskinäisen mainos- ja markkinointikilpailun vähentämisestä tänä aikana. Suomen Säästöpankin konttorit sulkeutuivat tänään iltapäivällä, kun työntekijät marssivat ulos kello 2. Henkilöstö ilmaisi vastalauseensa aamuiselle päätökselle, jonka mukaan 2000 irtisanotaan ensi vuoden aikana ja uudelle työnantajalle siirtyvät otetaan palvelukseen uusina työntekijöinä. Järjestelyt koskevat 6500 työntekijää. Asiakkaat suhtautuivat uutiseen varsin rauhallisesti ja konttoreissa asioitiin aamupäivällä tavalliseen tapaan. Omasta puolestani olisin suonut tietenkin säästöpankkitoiminnan jatkuvan, koska olen pitkään ollut pankin asiakkaana. Toisaalta tietenkin se epävarmuus, mikä on nyt ollut pitkään, on hyvä, että se selvitetään puolelta tai toiseen ja tällä tavalla tilanne laukeaa. Hallitus perusteli iltapäivällä myös eduskunnalle tehtyä säästöpankkiratkaisua. Opposition mielestä hallitus on harhauttanut ratkaisussa eduskuntaa. Oppositioryhmien mukaan hallitus piti kansanedustajia pimennossa, kun eduskunta vastikään käsitteli roskapankkilakia. Vasemmistoliitto on jättänyt asiasta välikysymyksen. Sen takana ovat vihreät ja mahdollisesti myös sosiaalidemokraatit yhtyvät välikysymykseen. Helsingin raastuvan oikeus ei ole vielä kyennyt tekemään päätöstä Ekan velkasaneeraushakemuksesta. Hakemuksen käsittely sai vauhtia sen jälkeen, kun Ekan suurin rahoittaja KOP ilmoitti tukevansa Ekan yrityssaneerausta. Yrityssaneerauksesta odotetaan oikeuden päätöstä vielä tänään. Sää jatkuu Etelä- ja Keski-Suomessa selkeänä, Lapissa sataa paikoin lunta tai räntää. Huomenna iltapäivällä on aurinkoista suuressa osassa maata, vain Pohjois-Lapissa on epävakaista. Lämpötila on 0–5 astetta. Varoitusten mukaan tiet ovat liukkaita Lapissa ja lounaistuuli voimistuu pohjoisilla merialueilla kovaksi. Uutisia lisää vajaan 1,5 tunnin kuluttua kakkosverkossa. Näkemiin. Apuaan Venäjän vaalijärjestelyihin. Irtisanomisen pelko on vähentänyt suomalaisten työntekijöiden sairauspoissaoloja.
Presidenttiehdokkaista RKP:n Elisabeth Rehn on käynnistänyt oman kampanjansa Mäntsälässä. Hyvää iltaa. Venäjän presidentti Boris Jeltsin on aloittanut vaalikampanjansa. Yhdysvallat on luvannut auttaa Venäjää joulukuun parlamenttivaalien järjestämisessä. Amerikkalaiset korostavat, että he antavat teknistä apua Venäjälle kaikille sitä haluaville. Yhdysvaltain tuki Venäjän johdolle ei voisi enää olla näkyvämpää, toihan ulkoministeri Warren Christopher Moskovaan tiedon presidentti Bill Clintonin vierailusta tammikuussa. Varapresidentti Al Gore saapuu jo sitä ennen heti Venäjän vaalien jälkeen. Niidenkin järjestämiseen Christopher lupasi käytännöllistä tukea, valistusta ja tarkkailijoita. Talousreformia vetävä Jegor Gaidar sai silti kuulla, että talousapu on sidoksissa uudistuksen etenemiseen. Lisäksi Christopher patisteli vallankaappausyrityksestä toipuvaa Venäjää laveamman kansanvallan tielle. Poikkeustilan aikana kiellettiin ääripuolueet ja toistakymmentä sanomalehteä. Nyt amerikkalaisvieras peräsi sananvapautta. Even when battling the forces of reaction, true Democrats have nothing to fear from a free press. As President Yeltsin said on Thursday, we can be sure democracy will survive as long as there is a free press. Näin Christopher muistutti presidentti Boris Jeltsiniä tuoreesta lupauksesta, jota hän ei ole vielä ehtinyt lunastaa. Tänään Jeltsin paljasti Jaroslavissa Sydän-Venäjällä muinaisen sankarihallitsijan patsaan, sanoen, että Jaroslav viisas loi jo 1000-luvulla suhteita länteen, mutta kokosi venäläiset maat silti yhteen. Tässä on tekemistä Venäjän nykyjohdollekin. Jeltsin sanoi, että vaikka Jaroslav viisas joutuikin käymään sotia, laati hän silti ensimmäisen maanlain. Pelisääntöjä joutuu nyt sanelemaan presidentti Boris Jeltsin, jota suosionosoitusten ja vihellysten sekamelska muistutti levottomien aikojen jatkumisesta. Jeltsin poisti vasta perustuslakiluonnoksesta viittauksen alueiden suvereenisuuteen ja paikallisvaalit määrättiin pidettäviksi kevääseen mennessä. Mutta vaikka suunnitelmat vaihtuvat, on lopullinen tavoite Jeltsinille selvä. Реформирование представительных органов идет вовсю, во всех областях и будет закончено. Советская власть на этом закончилась. Georgian liittyminen itsenäisten valtioiden yhteisöön on vahvistettu. Georgian johtaja Eduard Shevardnadze allekirjoitti tänään liittymissopimuksen. IVY:n jäsenyys antaa Georgialle mahdollisuuden saada sotilaallista apua Venäjältä ja muilta yhteisön jäsenmailta. Presidentti Jeltsin onkin määrännyt armeijan suojelemaan Georgian rautatieyhteyksiä, jotka ovat tärkeitä myös muiden IVY-maiden kuljetuksille. Ainakin 9 ihmistä on kuollut Belfastissa pommi-iskussa, joka on tuhoisin yli 2 vuoteen. Räjähdyksessä loukkaantui lisäksi ainakin 50 ihmistä. Irlannin tasavaltalaisarmeijan asettama pommi räjähti ruuhka-aikaan talossa, jossa sijaitsee ääriprotestanttien toimisto. IRA:n mukaan pommi-isku oli kosto protestanttien viimeaikaisesta hyökkäyksestä Pohjois-Irlannin katolisia vastaan. Ruotsin kruunun arvon puolustaminen vuosi sitten kävi kalliiksi ruotsalaisille veronmaksajille. Juuri valmistuneen selvityksen mukaan Ruotsin hallituksen epäonnistunut yritys tuli maksamaan 3000 kruunua kutakin ruotsalaista kohden. Kruunun puolustamisen kokonaiskustannukset olivat 25 miljardia kruunua eli 18 miljardia Suomen markkaa. Hallituksen yrityksistä huolimatta kruunu jouduttiin devalvoimaan. Ruotsin sosiaalidemokraattisen puolueen puheenjohtajan Ingvar Carlssonin mielestä Ruotsin ja Suomen ei pidä hakea Naton jäsenyyttä. Ruotsin radiolle antamassaan haastattelussa Carlsson sanoo, että Ruotsilla ja Suomella on suuri merkitys Pohjois-Euroopan sotilaalliselle vakaudelle. Venäjän epävarman kehityksen takia molempien maiden täytyy pysyä edelleen sotilaallisesti liittoutumattomana, arvioi Carlsson. Täällä kotimaassa sairauspoissaolot työpaikoilta ovat vähentyneet selvästi laman aikana. Ilmiö ei kuitenkaan johdu siitä, että suomalaiset olisivat nyt aikaisempaa terveempiä. Syynä on huoli työpaikasta. Sen menettämisen pelko ajaa ihmiset töihin vaikka vähän sairaanakin. Suomen teollisuuden työpaikoilla sairauspoissaolot kasvoivat niin, että vuonna 1989 suomalaiset viettivät 6,3% työajastaan kotona. Luvussa ovat mukana rokulipäivät, eli niin sanottu oma loma. Nyt 90-luvulla sairauspoissaolon kynnystä on entisestään madallettu sosiaalipoliittisilla toimilla, joten käyrän luulisi kulkevan edelleen ylöspäin, mutta nyt onkin käynyt aivan päinvastoin. Poissaolot ovat vähentyneet tasolle, joka vallitsi ennen vuotta 1980.
Työnteko maistuu niille, joilla työtä on, ja työnantajat sanovat tyytyväisinä poissaololukujen olevan nyt terveellä pohjalla. Työpaikoilla asiat eivät kuitenkaan välttämättä ole terveellä pohjalla. Etenkin irtisanomisherkillä aloilla työhön mennään, vaikka työntekijä olisi millaisessa flunssassa tahansa. Työturvallisuuskeskuksen asiantuntija sanoo, että kriisityöpaikkoja, joilla työtä tehdään sairauksien ja loppuunpalamisen alaisena, on paljon. Ihmiset alkavat varmistaa omia asemiaan ja silloin ei haluta olla pois sairauden takia, eikä haluta olla pois mahdollisesti liiallisen alkoholin käytön takia. Silloin, jos tämmöinen tilanne työpaikalla pitkittyy ja kuitenkin ihmisen elimistöhän, niin se reagoi tämmöiseen kriisitilanteeseen niin hormonaalisesti kuin aineenvaihdunnallisestikin. Niin kyllä tämmöinen pitkittynyt kriisi vaikuttaa ihmiseen ja aiheuttaa tämmöistä uupumusta ja lähinnä niin kuin psyykkisiä vaikeuksia ja näiden korjaaminen ja hoitaminen sitten taas vie oman aikansa. Työtahti on kiristynyt, eikä ilmiö ole siis pelkästään myönteinen. Mutta ehkä meitä hullun työntekijän maineessa olevia suomalaisia lohduttaa tieto, jonka mukaan länsinaapurissakin ollaan lujilla. Sairaslomailun maailmanennätysmaassa Ruotsissa poissaolo on vähentynyt vielä rajummin kuin Suomessa. Silti ruotsalaisilla on vielä varaa hoitaa itseään lähes 2 kertaa enemmän kuin meillä suomalaisilla. Tulopoliittisen kokonaisratkaisun syntyminen näyttää epätodennäköiseltä. Työnantajaliitto TT:n varatoimitusjohtajan Tapani Kahrin mukaan huomenna sunnuntaina ei käydä keskitettyyn tuloratkaisuun tähtääviä neuvotteluja. Myös toimihenkilöjärjestö STTK:n puheenjohtajan Esa Swanjungin mukaan neuvottelujen alkaminen huomenna on hyvin epätodennäköistä. Ammattiliittojen keskusjärjestön SAK:n hallitus kokoontuu huomisiltana tekemään johtopäätöksiä tilanteesta. Ekan säästökassat pyritään yhä avaamaan ainakin osittain maanantaina. Yrityssaneeraukseen haetun Ekan johto ja selvittäjät jatkoivat tänään neuvotteluja valtiovarainministeriön ja velkojapankkien kanssa. Päätöstä säästökassojen avaamisesta ei vielä syntynyt. Eka yrittää saada maanantaina käyttöön kassojen yli 20 000 käyttelytiliä, jotta päivittäiset eläke- ja palkka-asiat voitaisiin hoitaa. Neuvottelut jatkuvat huomenna. Hei. Kokoomusjohtajat ovat vaatineet hallitukselta veronkevennyksiä ja elvytystä. Puheenjohtaja Pertti Salolaisen mukaan kokoomus keskittyy hallituksessa tuloverotuksen keventämiseen, lapsiperheiden asemaan ja energiapolitiikkaan. Jos puolueen tavoitteet eivät toteudu, se on valmis lähtemään hallituksesta. Myös puhemies Ilkka Suominen haluaa elvytystä. Etelä-Saimaan haastattelussa Suominen sanoo, että talouslama vain pitkittyy, ellei kotimarkkinoihin nyt saada liikettä. Presidenttiehdokkaista oman vaalikampanjansa aloitti tänään ruotsalaisen kansanpuolueen Elisabeth Rehn. Vaalipuheessaan Mäntsälässä puolustusministeri Rehn vaati, että kotimarkkinoiden elvyttäminen pitää aloittaa heti. Puolustusministeriön sinistä Amerikan limousiinia ei näy. Presidenttiehdokas Rehn saapuu kieseistä. Inhimilliset arvot tuodaan tarkasti esiin. Vaalikampanjan avauspaikka on Mäntsälä, Elisabeth Rehnin lapsuuden seutu. Rehn on pitkän linjan poliitikko. Hänet valittiin eduskuntaan ensimmäisen kerran vuonna 1979. 3 vuotta sitten Rehn nostettiin puolustusministeriksi. Edes RKP:ssä ei osattu aavistaa, millaisen vyöryn nimitys aiheutti. Elisabeth Rehnin imago rakentui pala palalta ja yhtäkkiä hän oli mielipidemittausten suosituin henkilö presidentiksi. Nyt Rehnin suosio on vajonnut 6% tietämiin. RKP:n rivit ainakin syksyllä natisivat ja puolueen varapuheenjohtaja siirtyi Paavo Väyrysen taakse. Mutta muutama päivä sitten Rehnin osakkeita paranneltiin yllättävältä taholta. Minä henkilökohtaisesti äänestäisin häntä. Tässä on nyt vain osoitettava työllä, mielipiteillä, osallistumisella se, että voin vakuuttaa suomalaiset siitä, että on mahdollista valita minut presidentiksi. Auringon lailla loistaa, milloinen arkinen pilvi. Rehniä on moitittu siitä, ettei hänellä ole omaa linjaa. Tänään hän kuitenkin poikkesi hallituksensa linjasta vaatimalla puheessaan kotimarkkinoiden elvytystä.
Itse olen valmis piristämään kotimaista kysyntää keventämällä kansalaisten verotaakkaa. Vaalilupauksia, imagon rakentamista vai totisinta totta, sen päättävät äänestäjät ensi vuoden tammikuussa. Sosiaalidemokraattien presidenttiehdokas Martti Ahtisaari saapui aamupäivällä Suomeen. Hän on ollut koko syksyn Genevessä avustajana YK-rauhanneuvotteluissa. Varsinaisen vaalikampanjansa Ahtisaari aloittaa viikon kuluttua. Huomenna kaikki presidenttiehdokkaat osallistuvat YK:n aseistariisuntaviikon päätapahtuman keskustelutilaisuuteen Helsingissä. Helsingissä toimiva suomenruotsalainen Virusteatteri jatkaa kukoistustaan Ralph Longbakan ohjauksessa. Nyt on valmistunut Georg Büchnerin näytelmä Wojciech. Wojciech on kansainvälisestikin palkittu Longbakan 100. ohjaus, jonka myötä hän viettää 35-vuotistaiteilijajuhlaansa. Virusteatteri marssii nyt toistamiseen Ralph Longbakan tahdittamana. Ja nyt Büchnerin Wojciech saa uudet kasvot, kuten Shakespearen näytelmä edellisessä yhteistyössä. Gud vad han är dum. Alldeles förskräckligt dum. Wojciech. Men han är en god människa. En god. Büchnerin teksteihin Longbakka on palannut tavan takaa. Ohjauksessa säilyy brehtiläinen pohjavire, mutta vuodet ovat tuoneet lisämausteita. Kuvittelen itse, että olen vapautunut siinä mielessä, että olen uskaltanut heittää enemmän tunteita, enemmän irrationalismia mukaan siihen. Mä oon joskus sanonut, että mä oon niin rationaalinen ihminen, että mun on pakko päästä irti oma irrationaalisuuteni sen takia, että aina ne vastaväri on saatava mukaan. Virusteatterin työskentely lujittaa uskoa vahvan tekstin ja teatterin ilmaisukeinojen voimaan. Se on myös lääke mielikuvaan teatterin kriisistä. Silloin kun teatteri on kriisissä, kun se ei kerro asioita ja kun se ei uskalla ottaa realistisen maailman lähtökohtia, vaan pitää niin kuin liikkua jonkinlaisessa tämmöisessä kvasimaailmassa. Ja semmoinen kriisi on minusta kyllä olemassa ja siihen on aina ollut teatterihistoriassa yksi ainoa lääke, realismi. Georg Büchner oli paitsi näytelmäkirjailija myös poliittinen aktivisti. Vallankumousta hän ei kuitenkaan tuputa, piirtää vain sattuvaa kuvaa ihmisistä. Samoin Longbakka. Ehkä en ole enää niin naivi kuin me oltiin määrätyssä vaiheessa, kun me kuviteltiin, että teatterin kautta kyllä se suuri muutos tulee. Kuvittelen, että tärkeintä on kyllä se, että se teatteriesitys on jotain, mikä jää ihmisessä. Jää sillä tavalla, että se jatkaa hänessä eteenpäin. Teatteriesitys, joka ei jatka ihmisessä esityksen jälkeen, on mitätön. Moral, det är när man är moralisk. Det är ett bra ord. Sääennuste lupaa liukkaita kelejä ja kovia tuulia. Brittein saarten tienoilta ulottuu korkeapaineen alue Etelä-Skandinavian ja Etelä-Suomen yli Venäjälle. Toisaalta voimakas matalapaine liikkuu lähivuorokauden aikana Fennoskandian pohjoispuolella. Suomalaisia kultaesiintymiä saatetaan tulevaisuudessa myydä ulkomaisille kaivosyhtiöille. Ensimmäinen tällainen kohde on ilmeisesti Ilomantsin Hattuvaarassa vuosi sitten tehty kultamalmilöytö. Ilomantsin kultavyöhyke on 45 kilometriä pitkä ja siinä on ainakin 10 kultaesiintymää. Kultaa Malmiossa on yli 5 grammaa malmitonnia kohti. Kultavyöhykkeen kohtalosta päättää aikanaan kauppa- ja teollisuusministeriö. Suurin osa Viipurin seudulta kesällä löydetyistä suomalaissotilaiden jäännöksistä on haudattu tänään Lappeenrannassa. Viime kuussa Suomeen tuodut 109 tunnistamattoman sotilaan jäännökset siunattiin sankarihautausmaahan 46 pienoisarkussa. Noin 10 sotilaan ruumiit haudataan myöhemmin DNA-tutkimusten jälkeen. Jatkosodan loppuvaiheessa rintamalle jäi noin 5000 suomalaissotilaan ruumista. Kazakstan allekirjoittaa kansainvälisen ydinsulkusopimuksen vuoden loppuun mennessä.
Näin lupasi Kazakstanin presidentti Nursultan Nazarbayev keskusteltuaan Alma-Atassa Yhdysvaltain ulkoministeri Warren Christopherin kanssa. Neuvostoliiton ydinaseistusta on jäänyt Venäjälle, Ukrainaan, Valko-Venäjälle ja Kazakstaniin. Ulkoministeri Christopher on parhaillaan kiertomatkalla näissä tasavalloissa. Haitin kriisiratkaisumahdollisuudet ovat parantuneet. Haitin tosiasiallinen johtaja kenraali Raul Cedras on YK:n painostuksen jälkeen valmis eroamaan. Haitissa olevan YK:n edustajan Dante Caputon mielestä on mahdollista, että maa palaa demokratian tielle ja pakotteista voidaan luopua. YK:n Haitille antama määräaika päättyy viikon kuluttua. Suomalaiset kilpa-autoilijat menestyvät hyvin maailmalla. Mika Häkkinen ajoi 3. Formula 1 Japanin Grand Prix-kilpailussa Suzukassa. Kilpailun voitti Häkkisen tallitoveri Ayrton Senna. Toiseksi sijoittui maailmanmestaruutensa jo varmistanut Alain Prost. Jyrki Järvilehto oli 8. Ja vuorossa on säätiedotus. Suomen itäosassa oleva pilvisyys- ja sadealue liikkuu edelleen itään. Lännestä lähestyy eväsi esimerkiksi tältä englantilais-saksalaiselta ryhmältä tunnettuja filmintekijöitä lennon Sarajevon filmijuhlille. Haitin kriisin ratkaisumahdollisuudet ovat parantuneet. Haitin tosiasiallinen johtaja, kenraali Raul Cedras, on YK:n painostuksen jälkeen valmis eroamaan. Haitissa olevan YK:n edustajan Dante Caputon mielestä on mahdollista, että maa palaa demokratian tielle ja pakotteista voidaan luopua. YK:n Haitille antama määräaika päättyy viikon kuluttua. Ranskalainen lentoyhtiö Air France on joutunut peruuttamaan satoja lentoja jo 6. päivää jatkuneen lakon vuoksi. Air Francein lentokenttävirkailijat ovat lakossa protestoidakseen suunniteltuja palkanalennuksia vastaan. Ulkomaisten yhtiöiden lennot Pariisista ja Pariisiin on kuitenkin pystytty hoitamaan. Myös Air Francein lentäjät uhkaavat liittyä lakkoon tiistaina. Ja sitten moottoriurheilua. Mika Häkkinen ajoi 3. Formula 1 Japanin Grand Prix-kilpailussa Suzukassa. Kilpailun voitti Häkkisen tallikaveri Ayrton Senna. Toiseksi sijoittui maailmanmestaruutensa jo varmistanut Alain Prost. Jyrki Järvilehto oli 8. Suomen Kiira Tjörklund on voittanut Edinburghilla koulunratsastuksen Grand Prix-kyyrin Helsingin Horseshossa. Kyyrissä pakolliset olympiatason Grand Prix-liikkeet esitetään musiikin säästöksi. Pouta on luvassa huomiseksi. Euroopassa on tänään ollut pilvistä. Selkeintä on ollut Espanjassa, Balkanilla sekä Kreikan ja Turkin tienoilla. Maan itäosissa oleva pilvisyys- ja sadealue liikkuu edelleen itään. Lännestä lähestyy pilvialue, joka ei kuitenkaan saavu Suomeen saakka. Yöllä on pikkupakkasta. Ja huomenna pilvisyys vaihtelee ja sää on poutaista. Sadekuuroja voi tulla Lounaissaaristossa tai itärajalla. Lämpötilat ovat -1 ja +4 asteen välillä. Ja kuten tästäkin näkyy, tienpinnat voivat yöllä jäätyä koko maassa ja merellä tuuli voi yltyä myrskyksi saakka. Näin alkuillan uutiset näkemiin. Liittojen käsiin. Palkansaajajärjestöt ovat taipuneet liittoneuvottelujen aloittamiseen pikaisesti, koska kokonaisratkaisusta neuvotteleminen ei ole onnistunut. Järjestöt pitävät silti keskitettyäkin ratkaisua yhä mahdollisena. SAK:n hallitus kokoontui illansuussa tarkistelemaan lukkiintuneita tuloneuvotteluja. Työnantajathan eivät ole ottaneet kuuleviin korviinsakaan palkansaajajärjestöjen toivetta aloittaa neuvottelut laajasta tuloratkaisusta. Hetki sitten päättyneessä SAK:n hallituksen kokouksessa liitot saivat valtuuden aloittaa työnantajien vaatimat liittoneuvottelut välittömästi. SAK:n hallitus on päättänyt, että nyt neuvotellaan liittotasolla. Tosin SAK-valtuusto tulee ensi viikon lopussa käsittelemään se uudestaan. Tarkoittaako tuo sitä, että silloin viikon kuluttua voitaisiin palata uudelleen keskitettyä vaatimaan? Sellainen ei ole tavanomaista, mutta SAK:n kannalta ja keskitetyn työmarkkinasopimuksen kannalta se on näin. Eli periaatteessa kaikki on vielä auki? Periaatteessa kaikki on auki. Minun mielestäni on syytä pitääkin sillä tavoin auki, että katsotaan mikä on viisaan tie edetä. Tässä palkansaajajärjestöt ovat koko ajan todenneet, että kun näihin liittokohtaisiin nyt lähdetään, niin
työnantajilla on nyt vastuu niistä seurauksista. Mitä te tarkoitatte näillä seurauksilla? Tarkoitamme tässä vaiheessa ennen muuta niitä talouspoliittisia seurauksia, joita tällä todennäköisesti hyvin hankalaksi muodostuvalla työmarkkinakierroksella on.